Terve taas vaihtajaksi. Nyt ei ole tullut tosi pitkän aikaa mitään video, koska en ole ensinnäkään ollut kotona. En muista, onko puhunut tästä edellisessä videossa, koska muisti on huono ja näin päin pois, mutta siis en ole tosissaan ollut viime aikoina taas kotona ollenkaan ja muutenkaan ei oikein kiinnosta mikään, koska masennus, mutta siis niin. Ajattelin nyt tehdä pitkästä aikaa kuitenkin videon, että selostan mitä oon tehnyt ja näytän kivoja juttuja, mitä oon tehnyt tai muuta vastaavaa, niin aloitetaan niillä. Elikkä olin edellisen viikon olin tuolla Kajaanissa. Tapasin Mikon. Miko oli tosi mukava ihminen, että oli hauskaa tavata. Ensimmäistä kertaa menin sinne. Ensimmäistä kertaa oli tietoisesti Kajaanissa. Ja siellä oli tosi kivaa. Me pelattiin hirveästi Assassin's Creedia. Itse en ole ikinä ennen pelannut koko peliä. Ja sitten innostuin, että hei, että olisikin hauska tehdä joku kossi. Mutta se varmaan menee ensi kesälle. Katsoo nyt, saako aikaa ja näin. Katsottiin paljon telkkaria, muun muassa Huipputatuoja Haussa. Ihan loistava sarja. Harmittaa, että ne on aikaisemmin kattonut sitä, koska se on oikeasti hauska ja siinä on kivoja ihmisiä. Mitä nyt mun lempparit on jo tippunut pois. Harmittaa, mutta ei voi mitään. Ja sitten sen takia innostuin taas tatuoinneista. Minullahan on siis 3 tatuointia tällä hetkellä. Ja haluaisin lisää. Ja sitten suunnittelin tällaisen pienen tatskan itselleni. Tämmönen hai. Ois tosi kiva. Varmaan otan sen tähän käteen johonkin, mutta otan sen drakonin jälkeen, ettei se haittaa kossissa. Sitten pitää jatkossa meikata tatska piiloon, jos haluaa kossia semmoista ihmistä kautta olentoa, mitä lieneekään hahmo, millä nyt ne sattuu näkymään käsivarret. Elikkä tatskajuttuja. Hirveästi innostuin taas tatuoinnista. En ole pitkään aikaa oikein saanut innostuttua siihen aiheeseen, kun ei ole tietysti ollut rahaa hirveästi ottaa uutta ja sitten ei ole ollut ideaa. Nyt tuli idea tosta haista. Mä oon tosi pitkään halunnut haitatuoinnin, koska hait on tosi söpöjä ja mä tykkään haista hän älyttömästi. Niin miksikäs ei? No se oli se. Sitten piirrettiin hirveästi, niin kuin huomasitte, että piirsin ton tatuoinninkin. Ja tehtiin kaikkea muuta mukavaa, mitä nyt yleensä kavereiden kanssa tulee tehty. Sitten menin siitä Joensuuhun. Hengailin tuolla Marian kanssa. Ja käytiin kattoo Pacific Rim. Oli muuten ihan älyttömän hieno leffa. Varsinkin jos tykkää mekhoista ja robottipopoteista, niin sitten se oli oikein onnistunut leffavalinta meille. Molemmat hiihkuttiin siinä koko ajan, aina kun tulee joku mekha, niin oltiin ihan, että ai että ihana. Ja hyvä, ettei pyöritty siinä penkissä 360 astetta, kun oli niin hienoa. Itse juoni ei ollut kauhean ihmeellinen, se oli hyvin perus, semmonen hyvä vastaan paha. Perus kaiju-leffa. Sitten ne otuksetkin oli kaijuja osuvasti. Ja no, Guillermo del Toro on kyllä minun yksi lemppari ohjaajista, joten kyllä taas meni nappiin, että kyllä tykkäsin oikein paljon. Ja käytiin myös katsoa sitten Monsterit yliopisto. Käytiin se katsoa suomeksi, kun ei ollut enää dupattu, tai siis originaalia duppausta. Niin. Mutta itse asiassa se toimi suomeksi tosi hyvin, kun siinä oli ne alkuperäiset ääninäyttelijät, mitä oli Monsterit Oy:ssä. Ja muutenkin oli tosi hyvä leffa, että minusta tuntuu, että se oli vähän enemmän tehty just tällaisille, sanotaan nyt minun ikäisille, että on lapsena nähnyt Monsterit Oyn ja nyt sitten vanhempana katsoo Monsterit yliopiston, niin siinä oli enemmän semmoisia vitsejä, mitä niin kuin vanhemmat ihmiset sitten tajuaa. Varsinkin nyt tällaiset, sanotaan nyt minun ikäiset. En itse ole ollut yliopistossa, mutta voin kyllä kuvitella minkälaista siellä on ja muutenkin se yliopistoelämä silleen tuntuu aika läheiseltä, että mitä nyt koulussa on tehnyt ja näin. Niin oli oikein hyvä leffa, suosittelen molempia.
Ja Mikon kanssa käytiin kattoos muuten tuo Elysium. Sekin oli tämmönen kiva skifi-paukku. Suosittelen, jos yhtään tykkää District 9-leffasta, niin kannattaa katsoa myös Elysium, koska se oli älyttömän hyvä. Oikeesti ihan älyttömän loistava elokuva. Jos tykkää skifistä ja maailmanlopputeemasta, niin siinä on kyllä leffa semmoselle henkilölle kyllä niin nappiin osuttu, että näitä leffoja tullut katsottua. Sitten ostin Tappajahai DVDn, koska Tappajahai yksi lempparileffoista niin kuin kautta aikojen, mutta ei siitä sen enempää. Sitten on löytänyt 3DS:lle pelejä tosi halvalla. Yksikin maksoi 15 € ja sitten toinen maksoi alta 10, niin se oli aika hyvä löytö. Molemmat on tietysti tappelupelejä. Toinen on Tekken ja toinen on Street Fighter. Aika legendaarista settiä. No sitten tuo Marian kanssa tehtiin kaikkea muutakin. Innostuttiin, kun me aina modataan noita Monster High-nukkeja ja muutakin. Niin sitten innostuttiin tekemään niin sanotusti omat figuurit jostain hahmoista, ja minä tein sitten tämmösen PotCleanin Hunter x Hunter-sarjasta. Tämmönen, se nyt on aika huonosti väritetty tuolta takaa, mutta tommonen siitä tuli. Itse on ihan tyytyväinen, kun no olihan tää aika helppo tää hahmo muutenkin. Mutta ei se ollut kauhean helppoa kuitenkaan tehdä siihen nähden, että on viimeksi käyttänyt tyyliin savea taidekoulussa ja siitä ei monta vuotta aikaa. Tommosen tein ja sitten tein myös Knuklen, mutta se on vielä maalaamatta, se kuivuu vielä ja sit pitäisi liimata pää paikalleen, kun en saanut sitä päätä liitettyä siihen vartaloon. Mutta näytän senkin sitten joskus. No mitä muuta, tuli kotiin. Minun pari viikkoa sitten tilatut kamat oli tullut. Tilasin ensinnäkin peruukin tuohon Anko-cosplayhin, mutta en tee sitä kuitenkaan Drakoni, vaikka aioin. En kerkeä tehdä sitä. Tai no kerkeisin varmaan, mutta ei nyt jaksaminen riitä. Peruukki tuli, mutta sen tekeminen nyt jää. Enkä jaksa nyt näyttää sitä, koska siinä ei ole mitään näytettävää. Tosissaan on sitten vaan Drakonissa molempina päivinä uvona, koska se on jo valmiina, niin ei tarvitse sitten stressata muusta. Sitten tilasin hiirimaton. Jotkut, ketkä seuraa minua Tumblrissa, varmaan näkikin sen, mutta näytän sen kyllä tässäkin. Semmoisen 3D-hiirimaton, missä on semmoinen pehmuste ranteelle. Olen halunnut semmoisen pehmustetun hiirimaton, koska mun ranne on aika paskana. Ihan vaan sen takia, että on koneella ja sitten me vie sitä rannetta niin kuin silleen pöytää vasten. Ja se ei oo kauhean kivan tuntusta. No hiirimaton mukana tuli sitten jotain tämmösiä yllärilahjoja. Nämä on tällaisia korttitarroja. Siis semmoseen Helsingissä olijat varmaan tietää paremmin mitä bussikortteja kautta junakortteja. Ja niihin semmosia tarroja, mitä voi laittaa. Niin semmosia tuli 3 kappaletta. Kaikki semmoisista sarjoista, mitä en itse seuraa kautta tykkää. Mutta näytän ne nyt kuitenkin. Eli yksi oli tämmönen Kuroko no Basket tarra. Varmaan annan sen Mirulle, koska en tee tällä ite yhtään mitään. Katso nyt, jos Miru tykkää. Noi hahmot on muistaakseni sellaisia, mistä se ei kauheasti välitä. Sitten toinen oli Aono Exorcistista. Taas vaihteeksi sarja, jota en niinkään seuraa, mutta Bon on kyllä söpö. Katsokaa sitä. Katsokaa Bonia, hän on ihana. Mutta katsoo nyt kuka ton sitten haluaa, että onko se sitten Hunt vai Miru, kuka ton sitten saa. Ja kolmas oli sitten sarjasta, mitä en edes itse tiedä, mutta se oli ihan söpö kuva, niin laitoin sen siihen omaan korttiini kiinni. Tai en liimannut sitä, vaan laitoin sen vaan siihen päälle, sinne taskun sisään. En jaksa nyt kaivaa sitä, kun sen tosissaan on rahapussissa ja rahapussi on ties missä. No, sitten pääasiaan, eli tohon hiirimattoon. Tää on tosi
Tää on aika kaunis Masamune tuosta Sengoku Basara-sarjasta. Varautukaa nyt, että täältä tulee aika jännittävää materiaalia, mutta siis tällainen. Siinä on pylly. Ja Masamune siis näyttää tuolta. Ja olen todellakin valmis käyttää tätä ja kivalta tuntuu. Tätä on kiva tökkiä. Tuntuu kivalle tökkiä tätä pyllyä. Muuta ei kyllä nyt tällä hetkellä ole. On tosissaan reissannut pitkin jo poikin Suomeen. Ensi kuussa pitäisi taas mennä muutaman viikon päästä sinne Drakoniin Tampereelle, mitä ootan ihan hirveesti, koska sinne on tulossa kivoja ihmisiä. Saatais hengailla mukavien ihmisten kanssa ja varsinkin kun saa olla Uvokossissa, niin se on ihan loistavaa. Katsoa nyt, että miltä näytän Uvokossi päällä. Kyllä se on tuntunut se itse asu, mitä on testaillut, niin ihan hyvältä, mutta jännäri. Katsotaan mitä tulee ja nähdään Drakonissa, jos kuka nyt tätä ylipäätään kattoo. Saa tulla moikkaamaan, ihan mielellään juttelen ja hengailen sitten. Nähdään sit siellä, jos ei muuta. Moi!